Niin tässä hei. Me käytiin tässä joku aika sitten tuolla Kuopion saunalla. Se on siis semmonen spa järven rannalla. Siellä on niin kuin 2 eri saunaa. Sit on Poreamme ja toi uima-allas siinä niin kuin järven rannalla. Ja siellä on siis myös tämmönen niin kuin ravintola ja baari, mutta me käytiin siellä spa-osastolla. Ja se oli itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä otin tämän kameran niin kuin mukaan minnekään. Ja mä halusin testata ja kuvailla siellä, mutta mä katsoin ne klipit ja siinä ei ollut niinku päätä eikä häntää, eikä alkua eikä loppua. Niin mä nyt ajattelin, että mä teen tämmösen pienen intron tähän. Ja se oli tosi kivaa. Mä kävin siis mun miehen ja mun äitin kanssa siellä. Tässä on sieltä ne klipit, mitä mä otin. Niin, eihän tästä sopii. Oliko paha? Ai ihana video. Missä ne uimaledut? Tuolla on se. Nyt se kuvaa. Oliko heti linssi? Oli. Näytti valkeat hampaat. Se kuvaa jo. Minä kävin jo irvittämässä. Niina, varoitus. Tässä meidän uja kanssa ystävällisesti no. Ai sinun varpaasi. Noippa. Hammas on siinä. Tää varmaan savukaan testata jossain.
Nyt se pitäis mennä, jos mennään. Pitäis juosta tuoda saunaan. Kiitos. Laitettiin ton polkureitille se mun puheen. Meinasitko oikeesti mennä? Ei helvetti. Lupaat sä jo? Joo. Jumala. Ei saakeli. Oli. Oi. Hyvä äiti. Ei se nyt niin kylmältä. Ei se oikeesti loppupelissä kun meni tuonne. Mut sä meni. En vitussa. Nyt minä haluan sen saunan, että minä olen. Mut se on tehty talvituski jo heitetty. Luomaan.